näkymään, niin se on sitten hermohomma saada niitä puu.
mukaan se telaston puhikin. Vähän enimmät sitä lähti pois. Opin tuon telaston puhistuksen käytännössä, jotta se on tärkeää suorittaa, kun tuota viime talvena tuo entisen omistajan jelitä on jäänyt ihan täyteen nuo tuota multoja, tuota savveja, vaikka mitä on siinä. Emä homma Rautakangin kanssa jyystä, kun rapesin silloin enempi talvella ajelemaan, kun koettiin tuo kianto toimimaan silloin, niin tuota emä jyystäminen oli sitten Rautakangin kanssa piti hakata se mua sitä pois. Sitten kone ihan niinku keveentyi ja kevemmin kulki, kun ei ollut tiukkoa multapakkoa tuossa pian. Jästää vähän työtä nämä ennakkohuolto. Tarvii jyystää sitten. Semmosta se on. Oiva pakko. Näin huolsimme kaivukoneen telasta.